Mun nimi on Päivi Muranen THL:stä ja meidän tarkoitus tämän seuraavan tunnin aikana käydä lyhyesti läpi syksyn satoa, eli neljän teeman kautta, neljän työpajan kautta. Ja ensimmäinen teemahan oli matalan kynnyksen palveluiden palvelukokonaisuus, sitten oli matalan kynnyksen palveluiden ydintehtävät ja sitten avun ja tuen tarpeen arviointi ja sitten neljäntenä toimintaperiaatteet ja toimintaedellytykset. Ja me ollaan rakennettu tämä sillä tavalla, että käytetään 10+5 minuuttia per työpajan keskeisimmät asiat nostetaan meidän viiden kesken esille ja sitten 1-2 tai 3 yleisökysymystä mahdollisuuksien mukaan. Ja me keskitytään, tai siis tietenkin, koska suunnitelmat, mihin tämä pohjautuu, on perhekeskustoimintamalli ja varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena niiden näkökulmista. Ja työskentely on aloitettu syyskuussa ja lähes kaikki maakunnat on ollut edustettuna vähintäänkin virtuaalisesti. Virtuaalisesti meillä ei ole tilastotietoja, mutta palautteen perusteella on ymmärtänyt, että kaikista maakunnista on ollut osallistujia. Eli kiitos kaikille mukana olleille. Ja nyt mennään ensimmäiseen teemaan, joka on matalan kynnyksen palveluiden palvelukokonaisuus. Ja puheenvuoro tälle meidän paneeliporukalle. Kuka aloittaa? Niin, oikein hyvää aamupäivää teille kaikille. Lähdetään tarkastelemaan tätä oikeastaan voisi sanoa, että palvelujen kokonaisuutta, koska on näissä aika paljon eroa vielä tässä perhekeskustoimintamallissa ja sitten tässä kokonaisuudessa varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos. Mä voisin aloittaa tästä kokonaisuudesta. Kuviohan on ollut tässä teemakohtaisessa suunnitelmassa, eli projektisuunnitelmassa. Ja se on ollut myös näissä tiivistelmissä, jotka oli saatavilla sitten jo ennen jo tämän maakuntakierroksen aikana. Mutta tämä koko suunnitelma, se oli varmasti harmi, että tämä koko suunnitelma ei ollut vielä silloin ensimmäisellä kerralla sitten valmistunut, että se on varmaan vaikuttanut osaltaan tähän keskusteluun, mutta hyvin niin kuin innokkaasti tästä palvelujen kokonaisuudesta keskusteltiin, että mitä kaikkea tähän kokonaisuuteen voisi kuulua. Ja varmaan niin kuin aika tärkeää miettiä sitä siltä kannalta, että mitä sitten nämä lapset ja perheet tarvitsevat, jotta heidän terveytensä ja hyvinvointinsa edistys ja jotta sitten heidän niin kuin pulmiin voidaan puuttua riittävän aikaisin ja tarjota tämä tarvittava apu ja tuki ja hoito. Ja sittenhän samaan aikaan nyt kun ajatellaan, että mitä kaikkea on nyt niin kuin suunnitteilla, että mitä tähän perhekeskustoimintamalliin vois liittyä. Otan vaikka täälläkin niin kuin jo esillä olleetkin nämä esimerkiksi tämä eropalvelujen kokonaisuudet ja sitä kautta esimerkiksi niin kuin perheoikeudelliset palvelut. Niin jos me tätä kuviota nyt niin kuin tarkastelemme, niin otetaan tuo mikä on tuon kohtaamispaikan tuossa niin kuin ympärillä, missä on nämä palvelut, nämä neljä kohtaa. Niin tuolla niin kuin ylänurkissahan on tavallaan nyt nämä sote-palvelut. Ja joissakin kunnissahan näitä sote-palveluja on jo niin kuin yhteen sovitettu. Että on äitiysneuvolapalvelut, perhetyö, kenties perheneuvola, niin kuin tällaista yhteensovitusta on tapahtunut. Mutta nythän tässä perhekeskustoimintamallissa niin on hyvin tärkeää, että ne todella mietitään, että mitä kaikkea sinne niin kuin kuuluu ja kuinka ne sitten niin kuin yhteensovitetaan. Et nythän me ei vaan etsitä sellaisia irrallisia palveluja, vaan se juju on siinä, että ne palvelut ja toiminnot toimisivat sillä tavalla yhteen, että ne kattaisivat sen, mitä tarvitaan, eikä sinne jäisi pahoja aukkoja. No perinteisesti vaikka terveyspalveluista ajatellaan, että siellä on, meillä on vähän uudempi kuva on sitten vielä siellä meidän tiivistelmässä ja toimintasuunnitelmassa. Ja siellä on myös tekstissä kerrottu niin kuin niitä ajatuksia, että mitkä voisi olla järkevä ajatella, että siihen kuuluisi. Niin
äitiys- ja lastenneuvolatoiminta, kyllä, se on semmoinen perinteinen, joka ajatellaan. Mutta sitten on varmaan hyvä miettiä, että kyllä siellä tarvitaan niinku lääkärin palveluja laajemmin, että ei vaan sillä tavalla lääkäritoimintaa, joka tulee vaikka niinku esimerkiksi erikoissairaanhoidosta tuki- ja konsultaatiopalveluina. Koska kyllähän lapset paljon tarvitsevat tätä lääkärin palveluja. Niin he tarvitsevat puheterapia, psykologipalveluja, suun terveydenhuoltoa, ravitsemuspalveluja, fysio- ja toimintaterapiat. Nämä antaa semmoisen niin kuin arsenaalin, että mitä kaikkea siellä voisi olla. Ja sosiaalipalveluissa, jotta saataisiin se varhainen apu, niin perhetyö, kotipalvelu, ne on ainakin niin kuin sellaisia, ja muu lapsiperheiden sosiaalityö. Ja niin kuin mainitsin, nämä perheoikeudelliset palvelut, jotta me päästäisiin esimerkiksi tätä eropalvelujen kokonaisuutta kehittämään. No sitten meillä oli keskustelua täältä alanurkasta, kun täällä on tämä varhaiskasvatus. Nyt me mennään tähän, mitä tulee tapahtumaan. Noi yläosan palvelut siirtyvät siis maakunnan järjestettäviksi. Kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyvät maakunnan järjestettäviksi, myös ehkäisevät palvelut. Mutta varhaiskasvatus jää kuntiin. Niin jo nyt on tietenkin rakennettu monessa kunnassa hyvää varhaiskasvatuksen ja neuvolayhteistyötä, mutta miten se sitten vielä saadaan tiiviimmäksi. Ajatellaan, miten tärkeä palvelu varhaiskasvatus on lasten ja perheiden kannalta, koska siellä nähdään lapset joka päivä. Niin se, että kaikki työntekijät tietää toisistaan ja on mietitty, miten varhaiskasvatukseen voidaan saada sitten erityistä tukea nopeasti ja joustavasti, niin se on semmoinen erittäin tärkeä palanen tässä kunnan ja sitten soten yhteistyössä. Mutta nostaisin myös kyllä esiin siitä nurkasta tämän muu kunnan terveyttä ja hyvinvointia edistävä toiminta. Mä toivon, että aika moni näki tämän viikonloppuna Helsingin Sanomissa olleen Seinäjoen niin kuin esimerkin. Mitä voidaan saada aikaiseksi sillä, kun koko kunta on mukana viemässä lasten ja nuorten niin kuin hyvinvointia eteenpäin. Ja siellä nousi niin kuin tämä liikunta ja ravitsemus, mutta ei tarvitse ajatella sitä hirveän pitkälle eteenpäin, että jos vaikka niin kuin liikunnasta saadaan semmoinen koko perheen yhdessäolon muoto, niin kyllähän se säteilee mielenterveyteen ja laajemmin niin kuin hyvinvointiin. Et sen haluan niin kuin nostaa tässä nurkassa esille. Ja sitten tuo neljäs nurkka, joka tuo sitten järjestöjen ja seurakuntien tärkeän palasen tähän toimintaan. Että miten tärkeää se on niin kuin yhteensovittaa ja miettiä, mitä eri järjestöt voi tehdä tässä perhekeskustoimintamallissa. Miten seurakuntien eri palvelut tähän kokonaisuuteen tulevat. Ja tätä työtähän on jo tehty ja nyt sitä on sitten tarpeen vielä niin kuin päivittää. Että sanoisin nyt näin, mä mietin, että voiko näitä sanoa, että nämä on niin kuin jakkaran neljä jalkaa, että perhekeskustoimintamallissa pitää olla nämä kaikki nurkat ja mieluiten niin kuin mahdollisimman täydellisinä, että siitä tulisi hyvä ja toimiva perhekeskus. Näin ainakin itse, kun tätä miettii ja järkeilee ja tätä on niin kuin ajateltu. Sittenhän siellä keskusteltiin silloin ensimmäisellä kerralla siitä tästä lähipalveluperiaatteesta, että miten palvelut olisi saatavilla lähellä ja kätevästi. Toki ne voi olla niin, että perhe menee sitten, tämä mennä perhekeskukseen on vähän tämmöinen metkailmiö tai sanonta, koska jos nämä palvelut verkostoidaan, niin tietysti silloinhan neuvola voi olla täällä ja jotkut muut palvelut näin, vaikka ne on sitten hyvin verkostoitu. Mutta sitten voi olla palveluja myös tuotuna kotiin ja toki sitten myös niin kuin sähköisinä palveluina. Mutta tässä tietenkin voisi ajatella, että tätä pitäisi kehittää yhteistyössä perheiden ja ammattilaisten kanssa, koska aika huimia esityksiä saattaa nähdä, että kuinka paljon voidaan nyt palveluja siirtää sähköisiksi. Mutta niiden osuus tulee lisääntymään, mutta kyllä tämä on semmoinen kenttä, että siellä vielä tarvitaan hyvin paljon tätä kasvokkain tapahtuvaa palvelua. Kohtaamispaikka herätti paljon keskustelua tässä ensimmäisellä kerralla ja tuli erilaisia ajatuksia siitä, että riittääkö se vaan, että joo, onhan meillä kirjasto. Mutta kyllä niin kuin tässä kohtaamispaikalla on niin kuin pidemmälle menevä ajatus, että kyllä se on sillä tavalla suunniteltu ja hoidettu ja organisoitu, että siellä perheet voivat tavata, mutta myös, että siellä on sitten niin kuin toimintaa perheille, että perheet todella voi saada sieltä vertaistukea. Ja varmaan tässä jää paljon varmasti vapausasteita tässä tämän järjesteltäväksi.
Ja sitten varmaan nämä kaikki palvelut siellä kunnassa, että tämä perhekeskus pystyisi toimimaan, niin täytyy olla tämmöinen joku sähköinen palvelutarjotin tai joku, mistä sitten nämä asiat niin kuin tietää. Ja ehkä sitten toisen pajan aiheena oli, mutta viimeisenä vaan sanoisin vielä tämän, että tämä idea on, että ne sitten todella niitä yhteensovitetaan ja johdetaan. Ja sitten että lapset, nuoret, perheet on niin kuin mukana kehittämässä tätä kokonaisuutta. Anteeksi, käytinkö minä jo liian paljon? Nyt pitäisi jättää Markelle tähän. Mä nostan nyt tähän koulu- ja varhaiskasvatuksen näkökulmasta tämän vastaavan kuvan. Joo, todella tässä ensimmäisessä pajassa syksyllä avattiin tätä koulun palvelujen kokonaisuutta sellaisesta näkökulmasta, että me käsiteltiin yhteisöllistä opiskeluhuoltoa tai varhaiskasvatuksen yhteisöllistä hyvinvointityötä. Ja se on tärkeä alue tässä varhaiskasvatus- ja kouluosiossa. Mutta se on semmoinen, minkä me helposti unohdetaan, ja jotenkin kun puhutaan palveluista, niin usein tämä yhteisöllinen työ jotenkin jää siitä pois. Ja silloin, kun keskusteltiin, että mitä kaikkea se hyvä yhteisöllinen työ on, niin aika usein siinäkin keskustelussa me yhtäkkiä oltiin aina sen yhden oppilaan asian äärellä, ja miten sitä yhtä oppilasta autetaan. Eli se ei ole kauhean helppo meillekään, jotka ollaan aika sisällä jo siinä asiassa. Mutta tämä on hyvin tärkeä asia. Tämä on se tärkeä työ, mihin opettajat ja koko se kouluyhteisö osallistuu. Ja tämähän on myös siinä projektisuunnitelmassa, siinä LAPE-kouluosiossa, niin yksi iso pääteema tämän yhteisöllisen opiskeluhuollon tai yhteisöllisen hyvinvointityön kehittäminen. Ja siellä on useita eri alatavoitteita sitten ja tehtäviä sen suhteen. Ja se on myös sillä lailla tärkeää, että tässä uudessa sotessa sitten se on se, mihin tarvitaan sekä niitä sote-palveluja että niitä kuntiin jääviä palveluja. Ja myös niin kuin nämä kuntiin jäävät, esimerkiksi liikuntatoimi, nuorisotoimi, nämä on hyvin tärkeitä siinä yhteisöllisessä opiskeluhuoltotyössä tai varhaiskasvatuksen hyvinvointityössä. Tästä kuvasta, joka on saanut selvästi vaikutteita nyt sitä edellisestä kuvasta, minkä te näitte, niin tässä on yritetty kuvata tätä koulun ja oppilaitoksen roolia lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena. Tässä kohtaa nyt vain koulun ja oppilaitoksen, koska opiskeluhuoltoa ei ole siellä varhaiskasvatuksessa, niin siksi tässä on rajattu tämä vähän kapeammaksi. Mutta tässä nyt ihan juuri keskustelussa kollegoiden kanssa, niin mullekin ehkä avautui, että tämä ei toimi kauhean hyvin tämä kuva. Älkää nyt vielä tallettako tätä muistinen sopukoihin, että tätä täytyy varmaan muokata. Koska tästä juuri nyt ehkä tämä yhteisöllinen työ ei näy riittävän hyvin. Että tässä ehkä nyt kuvataan enemmän niitä palveluja tässäkin kuvassa. Mutta että se, mikä tässä on tärkeää, niin on se, että myös lapsen ja nuoren perhe on työn kohteena. Koska ainakin näissä palveluissa niin myös niin kuin perheen hyvinvointi on tärkeä ja perheelle tarjotaan myös apua. Ja totta kai myös niin kuin koulun puolelta sitä vanhempien kasvatustehtävää tuetaan. Ja sitten nämä yhteistyötahot on tärkeitä ja erityisen tärkeä, joka vielä vaatii ehkä tämmöistä ihan kansallistakin kehittämistä, on tämä yhteistyö tämän perhekeskuksen kanssa ja mitä yhteistä on niin kuin opiskeluhuollolla ja perhekeskuksella ja yhteistä on ainakin nämä monet palvelut, millä tuetaan vanhempia, että nehän tullaan tarjoamaan ikään kuin kouluikäisillekin sieltä perhekeskuksen kautta. Joo, oikeastaan tässä kohtaa, kun tämä tiukka aikataulu, ensimmäisiä teemaa tietty aika, niin olisiko yleisöstä joitakin kysymyksiä liittyen tähän palvelujen kokonaisuuteen. Ja sitten virtuaalisesti, jos tulee kysymyksiä, niin voi Twitterin tai Facebookin tai sitten sähköpostilla, niin vastataan sitten viiveellä. Joo, Juha Luomala. Tuosta perhekeskusmallista ja miksei yhtä hyvin tästä koulunkin ylipäänsä matalan kynnyksen toimintamalleista, niin meillä on varmaan nyt iso tehtävä. Minusta tuliko se siellä niissä ryhmissä esille, mutta mitä keskustelua siitä on ollut, että miten me saadaan niin kuin tämä
ajatusmalli vietyä nyt sen maakunnallisen muutoksen pohjaksi. Mielestäni se on se, niin kuin se iso ongelma, että ostaako kaikki maakunnat, ostaako lainausmerkissä tämä ajatukset, että tämä on se tapa, miten me lähdetään lasten ja perheiden palveluja organisoimaan. Että vaikuttamistehtävä on tässä mielestäni tosi iso. Ihan oikein voisi kommentoida sillä tavalla, että Hanne Kalmari tuossa mainitsi, että hankesuunnitelmia joudutaan täydentämään. Ja kyllä näitä perhekeskustakin koskevia mainintoja, että, tai niin kuin näitä suunnitelmia joudutaan täydentämään. Että kyllä nyt on niin kuin idea niin kuin ainakin suurten linjojen osalta viedä asioita eteenpäin sillä tavalla, kun on näissä kansallisissa teemakohtaisissa suunnitelmissa. Ja tässä on nyt tämä, että niitä suunnitelmia pyydetään täydentämään ja rahoitus on ehdollinen. Riittäisikö tämä vastaus? Joo, hei vaan. Olen Tarja Satuli-Kukkonen ja MLL:stä ja oikeastaan minulla ei ole kysymystä, vaan mä haluan kiittää. Ja oikeastaan siitä, että juurikin se, että jos ajatellaan tätä perhekeskustoimintamallia ja siellä keskiössä on juurikin tämä kohtaamispaikka. Mä haluan tuoda sen verran terveisiä. Me ollaan, MLL:llä on yli 500 perhekahvilaa eri puolilla Suomea ja ollaan juuri tehty siitä sellainen selvitys kävijöille ja nämä kävijät kertoo, että ykkönen, miksi perhekahvilassa käydään, että jaksan vanhempana. Eli tämä vanhemmuuden tuki, ja tämä nousee meillä nyt ensimmäistä kertaa ykköseksi. Ennen meillä on ollut se, että miten ne omat lapset saisivat aikaa ja seuraa ja kavereita. Mutta tämä vanhemmuudessa jaksaminen, se nousee tosi vahvasti. Ja mun mielestä se on se, että se koskettaa kaikkia suomalaisia vanhempia. Kiitos. Tämä olikin itse asiassa aika hyvä aasinsilta. Marjatta, saako puheenvuoron, kun siirrytään, vai haluatko saman tien tähän kohtaan sanoa? No mä olisin ehkä kommentoinut tuohon Juhan asiaan, eli en ihan tiedä, kun sanot, että miten tämä tehdään nyt tämä maakunnallinen uudistus, ja sitä varmasti nyt ihan joka ikinen tässä nyt miettii ja pohtii ja valmistautuu, mutta näiden hankesuunnitelmien pohjalta mun mielestä jo ensimmäinen askel on ihan selkeästi otettu. Ensimmäisen kerran mä 15 vuoden hanke- ja projektityön niin kuin, kokemuksen niin kuin, kohdalla on tekemisissä sellaisten niin kuin, kansallisten, maakunnallisten hankesuunnitelmien kanssa, joita ohjaa samat palveluiden järjestämisen ja tuottamisen ja ikään kuin verkostoitumisen niin kuin periaatteet. Ja se on jo iso työ, joka siellä paikallisesti on tehty ikään kuin sen suunnitelman aikaansaamiseksi. Ja vaikka tässä tosiaan tuli esiin, että niissä on jonkin verran vielä varmaan täydennettävää kautta karsittavaa. Mutta se, mikä on myös, niin kuin voisi sanoa ehkä tästä perhekeskustoiminnan näkökulmasta, kun se ei ole uusi konsepti, mutta me ollaan nyt kyllä otettu 2.0-versio ihan selkeästi käyttöön, on, että ainahan se lähtee jostain konkretiasta liikkeelle. Ja näiden pitkään, niillä alueilla tai kunnissa, joissa sitä on jo pitkään tai pidempään kehitetty, niin näyttää siltä, että yksi, mikä on aivan olennainen tekijä, on tämä johtajien sitouttaminen ja johtajien yhteenkokoaminen. Et melkein sanoisin, että jos näissä maakunnissa ja kunnissa ei koota näitä olennaisten palvelutahojen tai toimijoiden niin kuin johtajia saman pöydän ääreen, niin aika takkuseksi voi tulla. Ja se on ehkä se ensimmäinen asia, että saadaan niin kuin saman pöydän ääreen ja aloitetaan se paikallinen keskustelu ja konkretisointi. Ja sitten tavallaan valinta siitä, että millä tavalla sitten näitä asetettuja tavoitteita muuten viedään käytäntöön. Mutta muistelen eräässäkin hankkeessa aikoja sitten toteutuessa perhekeskushankkeessa. 2 vuotta käytettiin siihen, että johtajat saatiin ymmärtämään tai keskenään jotenkin sopimaan, että me halutaan tehdä tätä näin. Tämmöinen yksinkertainen näkökulma varmaan, mikä on ehkä valjennut sinne jo monta kertaa sinne paikallistasollekin. Joo, kiitos Marjatta. Ja sitten Arjalle vielä. Joo, hyvin lyhyesti tavallaan. Oikeastaan jatkan vielä tästä siinä, että THL tulee olemaan osana, eli me tulemme ohjaamaan myös tätä ja tekemään yhdessä maakuntien kanssa. Ja sitten se, mitä me on, kun me on mietitty tätä toimeenpanon tukea, niin siellä on hyvin vahvasti noussut tavallaan virkamiesjohto, eli tavallaan se, miten he
tavallaan saavat, tai oikeastaan heidän osaamistaan täydennetään siitä kehittämiskokonaisuuksista ja kaikista siihen liittyvistä asioista. Eli myös tämä perhekeskustoimintamalli plus sitten tämä toinen malli, joka oli tuossa esittelyssä nyt. Niin ja sitten sen lisäksi vielä päätöksentekijät. Eli tavallaan sen lisäksi, että siellä on kuitenkin ne muutosagentit ja muut, mutta me havahduttiin siihen, että tavallaan, että miten siitä saadaan se pysyvä ja saadaan hiljaksiin vietyä sinne rakenteisiin. Silloin meidän pitää mennä siihen virkamiesjohdon ja päätöksentekijöiden niin kuin tavallaan, että he tarvitsevat myös tavallaan sitä osaamisen täydentämistä tältä osin. Joo, kiitos. Ja sitten seuraavan työpajan teemana oli matalan kynnyksen palveluiden ydintehtävät. Ja sitten tässä välissä semmoinen kommentti, että nämä yhteenvedot löytyy verkkosivuilta, että vaikka nyt yritetään puristaa tämä tämmöiseen tunnin pakettiin, niin mikä on haasteellinen tehtävä, mutta ne löytyy sitten kuitenkin verkosta koko tämän hankekauden ajan, niin varmaan ehkä sen jälkeenkin. Ja teemoina siis tässä toisessa työpajassa liittyen ydintehtäviin, ensimmäinen teema oli vanhemmuuden ja parisuhteen tuki. Ja sitten toisena oli varhainen tuki ja hoito terveys- ja sosiaalipalveluissa, muun muassa kotipalvelu- ja perhetyö sekä järjestöjen antamana. Ja kolmantena oli opiskeluhuollon ja perhekeskuksen yhteistyö ja työnjako vanhempien palvelutarpeessa. Ja aloittaako Marjatta vai kuka ottaa ensimmäisen puheenvuoron? No joo, tämä on varmasti yksi tämän perhekeskustoiminnan yksi laajimpia kysymyksiä, totta kai tämä ydintehtävät ja eikä tyhjene tässä näin, mutta että tässä työpajatyöskentelyssä nämähän on ollut erittäin niin kuin tuloksellisia tai jotenkin niin kuin hyvällä tavalla ensinnäkin tuottaa niin kuin konkreettia ja astetta, yksi, niin kuin tavallaan astetta tarkempaa niin kuin näkökulmaa siihen, että miten tätä perhekeskustoimintaa ja toimintamallia tulee ajatella. Ja ehkä mä luulen, että me keskusteltiin tuossa tämän tiimin kanssa siitä, että nämä lakisääteiset tehtävät, jotka siis liittyy äitiys- ja lastenneuvolatoimintaan, sosiaalihuoltolain mukaiseen palvelujen järjestämiseen ja tuottamiseen sekä sitten tosiaan varhaiskasvatuksen niin kuin työhön, niin ne on ehkä vähän tässä kohtaa, niin kun me ollaan ohitettu ne ikään kuin vähän liian itsestäänkin selvästi, mutta nehän luo sen universaalien palveluiden ja sen varhaisen tuen niin kuin perustan. Et se on niin kuin aina siellä pohjalla. Ja jotenkin se myös, niin kuin, että näiden palveluiden keskinäinen yhteistyö vahvistaminen luo sen niin kuin lähtökohdan. Mutta sittenhän tässä näissä, voisiko sanoa perhekeskustoiminnan näissä substanssisuunnitelmissa on nostettu sitten tämä vanhemmuuden ja parisuhteen tuki ja ennaltaehkäisevä tuki, erotilanteiden tai sovinnollisen eron tukeminen, tosiaan nämä pakolais- ja maahanmuuttaja-asiat. Ja ehkä siellä olisi myös tarpeen olla mukana tämä ennaltaehkäisevä lähisuhde- ja perheväkivaltatyö, toisin sanoen se työ, mitä tehdään peruspalveluissa ennakoivasti ja varhain, ennen kuin tilanteet pääsee kriisiytymään. Nämä nousee nyt näissä hankesuunnitelmissakin myöskin vahvasti esiin. Ja se, mikä on ehkä hyvä huomata, tai jotenkin kun tätä nyt ehkä tätä kehittämistyötä ajattelee eteenpäin, niin varmasti jokaisella vähän tulee erilainen mielikuva, mitä se vanhemmuuden tukeminen on, mutta kun me rakennetaan ehkä tämmöistä niin kuin palvelukokonaisuutta ja järjestelmää, niin olisi niin kuin hyvä miettiä se ihan siitä asiakastyön tasosta, mutta tästä yhteistyön, johtamisen ja ehkä sitten niin kuin tämän perheiden osallisuuden vanhempien kanssa rakennettavan kumppanuuden näkökulmasta. Eli kaikki nämä ikään kuin toimintaedellytykset, jotka myöskin tulee tuossa myöhemmin, on niin kuin avaintekijöitä siihen, että nämä ydintehtävät saadaan toteutettua. Mä ehkä niin kuin muistelen tästä työpajatyöskentelystä myös sellaisen niin kuin tärkeän niin kuin huomion, että kun me puhutaan ja tavoitteena on painopisteen siirtäminen lasten ja vanhempien ja perheiden tuessa peruspalveluihin, niin meidän on myös ehkä tässä työssä niin kuin hyvä niin kuin pitää mielessä se, että mitä vaikeampien tilanteiden ja ongelmien kanssa perustasolla ollaan tekemisissä, sitä tärkeämmäksi nousee se,
että työntekijöillä on tietenkin osaamista siihen asiakastyöhön, mutta myös se työyhteisön vankkumaton tuki sen oman työn tekemiseen, koska se kuormittuneisuus siellä työssä mahdollisesti lisääntyy. Eli tämä tarkoittaa jotenkin sen työyhteisön ja sen palveluyksikön niin kuin yhteisen työn niin kuin vahvaa rakentamista. Ja tämä on mun mielestä niin kuin semmoinen, jotta sitten sitä varhaista tukea voidaan aidosti siellä peruspalveluissa tarjota. Mutta mä luulen, että Arja voisi, jatkatko aikaa loppuun, kuka haluaa kommentoida tai kysyä. Yleisölle yksi tai kaksi kysymystä, jos tässä kohtaa tulee siellä takana. Joo, hei, Minna Ilvala sinne lapsuustoiminnasta Aklinkka-säätiöstä. Meille tulee paljon yhteydenottoja nuorilta ja heitä ohjataan sitten palveluiden piiriin. Ja mä ymmärrän, että oppilashuoltoa ollaan kehittämässä niin, että ne nuorten tarpeet tulisi niin kuin paremmin huomioiduksi, mutta että monelle nuorelle se oma koulu tai se oman koulun aikuinen ei välttämättä ole niin luonteva tai luontava joo, mutta että ei ehkä uskalleta häpeästä tai seurauksien pelosta johtuen sitten kuitenkaan sen oman kouluaikuisen puoleen kääntyä, niin mä mietin, tässä puhutaan koko ajan lapsista ja perheistä, mutta että rakennetaanko perhekeskuksesta sellainen paikka, minkä ovi on helposti nuorellekin avautuva, jos hän tulee yksin tavallaan ongelmineen ilman sen perheen tukea. Kas ottaa vastausvuoron Marke. Joo, tämä perhekeskuksen ja opiskeluhuollon niin kun suhde ja raja on semmoinen, mitä pitää varmaan paljon kehittää. Ja esimerkiksi projektisuunnitelmissa joissakin maakunnissa kerrottiin, että nämä opiskeluhuollon palvelut sisältyy perhekeskukseen. Ja en tiedä, mitä se oikein tarkoittaa. Ehkä itse olen ollut siinä. Tämä halunnut ehkä pitää vähän niin kuin eroa sen takia, että olen nähnyt semmoisia malleja, missä näitä opiskeluhuollon palveluja siirretään fyysisesti pois oppilaitoksesta johonkin perhekeskukseen. Ja sellaista ei missään nimessä saa tapahtua. Et jotenkin sen selkiyttämiseksi niin toivon, että se pidetään ehkä hivenen erillään. Tietenkin se, että mistä niitä koordinoidaan ja kuinka paljon tehdään yhteistyötä, niin sehän on ihan äärettömän tärkeää. Ja jotenkin niin kuin ajattelisin, että siis tässä kouluosiossa on tarkoitus kehittää myös niitä opiskeluhuollon palveluja sillä lailla, että nuorten olisi helpompi tulla. Monella lailla me ollaan saatu palautetta esimerkiksi nuorilta, että mikä siellä mättää. Ja esimerkiksi THL:n blogissa olen niistä kirjoittanut vastikään, että ollaan saatu vinkkiä. Mutta tietenkin niin kuin jotenkin mä ajattelin, että eihän me nyt haluta luoda sellaista palvelujärjestelmää, että on vain yksi luukku, ja jos et sinne mene, niin sitten saat olla ominensa. Että ei varmaankaan niinkään. Ja sitten jos esimerkiksi perheneuvolapalvelut on siellä perhekeskuksessa ja sitten niin kuin puhuttiin nämä vanhemmuuden tuen palvelut. Ja että kyllä mä ajattelen, että täytyy siellä olla joku sellainen paikka, minne nuorikin voi sitten hakeutua, jos jostakin syystä sinne oman koulun opiskeluhuollon ihmisille ei voi hakeutua. Et itse mä olen yrittänyt puhua tällaisesta mallista, että koulussa tulisi tämmöinen yksi opiskeluhuollon luukku. Että siellä ei ole erikseen tätä kuraattoria, psykologiaa ja kouluterveydenhuoltoa, vaan olisi yksi luukku, mistä sitten sen tarpeen mukaisesti ohjataan oikealle ammattilaiselle. Ja tavoite on tietenkin niin, että se olisi asiakaslähtöistä helposti saatavilla ja ei leimaisia, että sinne olisi helppo hakeutua, mutta ainahan pitää olla vaihtoehtoja. Ja sittenhän meillä on nuoria, jotka ei ole missään oppilaitoksissa, että heillekin täytyy jotain palvelua järjestää. Joo, kiitos. Entäs Arja, mitä sä vastaat tähän? Niin mä oikeastaan lyhyesti kommentoisin tavallaan se, että sehän oikeastaan sotii, jos me torjutaan hänet siinä kohdassa, niin sitä oikeastaan sitä toimintakulttuuria vastaan, mitä me yritetään tällä hetkellä kehittää. Että tavallaan se, jos siellä ei pysty niin kuin tavallaan vastaamaan niihin asioihin, niin henkilö, joka ensimmäisenä hänet kohtaa, niin etsii sen tavallaan sen parhaimman paikan sitten. Mutta et sillä tavalla, että se on sen työntekijän niin kuin vastuulla hakea se. Että se on ehkä se, mihin me yritetään tämän nyt kääntää tätä ajatusta kaiken kaikkiaan. Niin, tätä ei varmasti ole vielä niin kuin riittävän hyvin ratkaistu. Mun mielestä on jätetty sillä tavalla, että jos haluaa tätä perhekeskustoimintamallia tai sitä ideaa kehittää, niin kuin laajentaa
nuorten suuntaan, niin se olisi erittäin hyvin mahdollista. Ja mä tiedän maakuntia, joissa näin onkin, että pitäisi olla niin kuin helppo pääsy palveluihin myös nuorille. Joo, kiitoksia. Ja sitten kolmanteen teemaan, joka oli myös lokakuussa. Eli avun ja tuen tarpeen arviointi osana ja terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä ja seurantaa. Ja työpajojen teemoina oli, kuinka mahdollistetaan helppo pääsy palveluihin, avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi perhekeskuksessa. Ja sitten kolmantena avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi koulussa ja varhaiskasvatuksessa. Ja ottaako Marke ensimmäisenä puheenvuoron? Joo, tämä oli hirveän mielenkiintoinen pajapäivä, niin kuin varmaan kaikki muutkin, mutta että tämä on tämmöinen, mistä paljon on ollut keskustelua tästä avun ja tuen tarpeen arvioinnista. Ja siellä päivässä esimerkiksi tästä palvelujen helppo pääsy palveluihin, niin siellä työpajassa pohdittiin sitä, että mitä tässäkin nyt on jo tuotu esiin, että pitää olla monenlaisia reittejä ja monenlaisia vaihtoehtoja. Että se, mikä on yhdelle helppo, niin se ei ole toiselle helppo välttämättä. Että me ei voida luoda sellaista niin jäykkää systeemiä ja pitää olla näitä sähköisiä palveluja, mutta pitää olla myös mahdollisuus niin kuin ihan livenä tavata. Tiedon kulusta keskusteltiin ja jotakin ideoitakin, että miten se tieto voisi kulkea asiakkaan mukana, koska aina kun tehdään monialaista työtä, niin aina tulee esiin se, että ei ole tarpeeksi tietoa muilta tai miten se tieto kulkee. Mutta sitten miten sitä arviota niin kuin varsinaisesti sitten tehdään, niin sitä käsiteltiin erikseen ikään kuin perhekeskuksen kontekstissa ja koulussa ja varhaiskasvatuksessa, mutta että ne ei välttämättä kauheasti eroa toisistaan. Puhutaan peruspalveluissa, miten tehdään arviota. Siellä tietenkin arvioidaan ihan peruspalvelujen sisällä. Sitä monialaisesti voidaan arvioida palvelujen tarvetta. Ja sitten peruspalvelujen ja erityispalvelujen välillä voi olla semmoista yhteistä arviointia sillä lailla, että se asiakkuus säilyy edelleen siellä peruspalveluissa, että saadaan ikään kuin tämmöistä konsultatiivista arviointitukea. Ja sitten tietenkin on olemassa sellaista arviointia, mikä liittyy tähän erityispalvelujen tarpeeseen tai erityispalvelujen keskinäiseen niin kuin työnjakoon. Näissä työpajoissa nousi esiin sellainen kysymys, että miten luotetaan toisiin ammattilaisiin ja miten voisi luottaa siihen, että kun joku ammattilainen on tehnyt arvion, niin sitä ei tarvitsisi lähteä uudestaan tekemään alusta asti, vaan että se olisi sellainen jatkuva prosessi. Ja erityisesti tuotiin ehkä nyt riippuen tästä pajan teemasta, niin se, että miten erityispalvelut osaisivat käyttää sitä peruspalveluissa tehtyä arviointia ja siellä jo tehtyä työtä, ilman että tarvitsisi jälleen aloittaa alusta. Tämä avun ja tuen tarpeen arviointi on niin kuin terminä vähän ehkä semmoinen hankala tänään, kun juuri näitä työpajan muistinpanoja kertasin ja pohdin, että miten näitä asioita tuodaan esille, niin haluaisin kuitenkin välttää semmoista ajatusta tai mielikuvaa, että kun lapsi tai perhe tulee peruspalveluihin, että hän tulee sinne niin kuin ensisijaisesti arvioitavaksi. Että se ei varmaan ole se, mitä kukaan meistä haluaa. Mutta koko aika, kun ammattilainen tekee työtä, sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilainen, niin se arviointi on koko aika siinä niin kuin jotenkin läsnä. Että kun keskustellaan, tuetaan hyvinvointia ja terveyttä, kuullaan, mitä kuuluu, mikä pohdituttaa asiakasta, niin koko aikahan siinä ammattilaisella käy niin kuin se arviointivalikko päässä, että mitä palveluja tämä ihminen saattaisi tarvita tuekseen. Mutta mä ajattelen, että meidän pitää ehkä olla jollakin lailla vähän varovainenkin tässä termissä, ettei tule semmoista mielikuvaa, että perheet tulevat meille arvioitaviksi esimerkiksi terveystarkastuksiin. Haluaako joku lisätä tähän tiivistykseen? Entäs yleisöstä, tuleeko kysymyksiä tai kommentteja tähän kohtaan?
Ja tuossa iltapäivän puolellahan Hanna Tulensalo tulee kertoa erityisen vaativan tason näkökulmasta palvelutarpeen arvioinnista, että saadaan sekin näkökulma sitten. Marjaana. Voi ihan yksi kommentti, joka tulee tästä arvioinnista, että itse en oikeastaan tiedä, missä vaiheessa tämä arviointitermi tähän niin voimakkaasti tuli, että haluaisin niin kuin kaksi seikkaa nostaa. Tässä on varmasti semmoista erilaista terminologiaa käytössä, että esimerkiksi terveydenhuollon puolella otetaan terveydenhuoltolaki tai tämä asetus neuvolatoiminnasta, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta, niin siellähän ollaan enempi, niin kuin, että tunnistetaan niin kuin tuen tarve. Liikutaan niin kuin vähän eri terminologiat. Kuitenkin niin kuin ihan samasta asiasta puhutaan, että mitä tämä lapsi tai perhe niin kuin tarvitsee. Tuen tarpeen tunnistamisesta, erityisen tuen tarpeen tunnistamisesta. Et pidetään, niin kuin meidän pitää niin kuin tavallaan se asia pitää mielessä, ettei lankaudu tähän terminologiaan. Joo, kiitos täsmennyksestä. Ilmeisesti ei kysymyksiä tule tässä kohtaa. No sieltä tuli yksi kommentti tai kysymys. Niin näistä lapsista, jotka erityisen tuen tarpeessa, niin ainakin tuolla, olen Turusta, niin siellä päin on niin kuin näin, että sosiaaliviranomaiset tällä hetkellä se tilanne on niin vaikea, että he ihan tietoisesti valikoi niin kuin ottavat asiakkaikseen niitä, joiden asioita pystyy hoitamaan ja pystyy etenemään. Että tällä hetkellä se on vaan sitten se huostaanotto näillä lapsilla, joilla voisi olla mahdollisuus pienen tuen myötä ja justiinsa tämmöisen perhekeskuksen olemassa ollessa, niin olla asua vanhempiensa luona biologisessa perheessä, joka olisi huomattavasti parempi. Haluuko joku tähän kommentoida tai antaa näkökulmaa, miten Lape voisi vastata Arja? Joo, mä oikeastaan erityisen tuen tarve on sitten semmoinen myös kanssa, joka on käsitteellisesti erilainen. Et kun lähdetään esimerkiksi neuvolatoimintaa tai koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa koskeva asetus, siellä puhutaan erityisen tuen tarpeesta. Ja silloin se tavallaan mielletään siellä myös sillä, että se on esimerkiksi sitä, että keskusteluapua, eli näissä, ja sitten taas noiden muiden lakien kohdalla me tullaan ihan niin kuin eri kohtaan, niin kuin sä nostat esiin sitä, että tavallaan, mutta se ajatus on ehkä meillä, kyllä jos ajatellaan sitä, että mihin me tähdätään perhekeskustoiminnan vahvistamisella, tai sen käyttöönotollakin, niin se on sitä, että tavallaan, että siellä, no jos ajatellaan perhetyötä, niin tavallaan, että siellähän on neuvolan, niin kuin neuvolan perhetyötä on ollut perinteisesti kunnissa. Ja se on ollut sellainen perhetyö, jossa ei ole tarvinnut tehdä minkäänlaista palvelutarpeen arviointia varsinaista, vaan sitä oli mahdollista hyvin matalalla kynnyksellä saada. Eli tavallaan, että saataisiin niin kuin käyttöön myös se sen kaltainen perhetyö ja sitten se kotipalvelu, että ne on semmoisia asioita, että saataisiin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa se tavallaan se tuki, mitä tarvitaan, ja sitten, että se tulisi myös oikeaan aikaan. Eli tavallaan, että saataisiin oikeasti askellettua siihen suuntaan nyt. Mutta niin kuin te huomaatte, näissä käsitteissä on semmoisia asioita, että meidän pitää aika paljon myös niin kuin selkeyttää niitä, ja meidän pitää yhdessä pohtia niin kuin eri palveluiden niin kuin kesken myös, ja eri palveluiden toimijoiden kesken näitä käsitteitä hyvin vahvasti. Että me päästään niin kuin tavallaan siihen yhteiseen ymmärrykseen, yhteiseen käsitykseen ja tavallaan, että me ruvetaan löytämään semmoista yhteistä kieltä myös tähän asiaan. Joo, kiitos. Ilmeisesti ei tässä kohtaa tule kommentteja tai kysymyksiä. Siirrytään neljänteen teemaan, joka pidettiin Tampereella ja läsnäolijoiden noin 40 ihmisen lisäksi oli vielä 140 virtuaalisesti seurannutta. Eli tämän yhteenvedot on myös nyt löytyy verkosta. Ja teemana oli siis matalan kynnyksen palvelujen toimintaperiaatteet ja toimintaedellytykset ja työpajat jakautu kolmeen teemaan. Miten yhteensovittava johtaminen viedään käytäntöön ja miten monialaisuus muuttaa johtamista. Ja tähän liittyen oli Marja-Leena Perälän alustuspuheenvuoro, joka on katsottavissa verkosta. Ja sitten teema kakkonen oli lasten ja perheiden osallisuus matalan kynnyksen palveluissa ja niiden kehittämisessä. Ja tästäkin oli hyvä alustuspuheenvuoro Maaret Vuorenmaa. Löytyy myös verkosta. Ja sitten kolmantena teemana, miten varmistetaan toimintaa ohjaavien periaatteiden jalkauttaminen käytäntöön. Ja Arja ottaa puheenvuoron. Joo.
Oikeastaan nämä kaikki kietoutuu mun mielestä sillä lailla hirveän vahvasti yhteen nämä kaikki kolme asiaa. Eli nämä tavallaan näitä ei voi niin kuin ehkä viedä erillään millään tavalla. Mut että ja se, että mikä tavallaan tästä nousee hyvin vahvasti, on se, että johtaminenhan luo edellytykset tavallaan sille työlle, että mitä on tarkoituskin viedä eteenpäin kaiken kaikkiaan. Sitten siellä tavallaan, että me tuossa ehkä alkuun käytiin sitä, tavallaan sitä, hahmoteltiin sitä, että mitä on niissä projektisuunnitelmissa. Siellä on perhekeskus niin kuin toimintamallin projektisuunnitelmassa on johtamiseen liittyviä asioita hyvin monta. Ja samoin siellä varhaiskasvatus, koulu- ja oppilaitosprojektisuunnitelmassa on myös sellaisia kohtia, jotka selkeästi, tämän puitteissa pitää tehdä paljon töitä, että tavallaan nämä palvelut menemään tähän suuntaan. Eli siellä nostettiin noissa projektisuunnitelmassa se, että miten se tavallaan asemoituu esimerkiksi maakuntiin nämä toiminnat ja sitten kuntiin. Eli tavallaan just se, että nyt kun me ollaan menossa kohti sitä sote-uudistusta, niin tavallaan, että miten tämä huomioidaan siinä kohdassa. Ja sitten ihan niitä suuntaviivoja niin kuin perhekeskustoiminnan perustamiseen ja niitä toimenpiteitä tavallaan pitää selkeyttää tavallaan siellä niissä hankkeissa siinä vaiheessa, kun ne hankkeet lähtee käyntiin nytten. Ja sitten sopia sitä organisointitavasta, se on yksi semmoinen tavallaan siellä projektisuunnitelmissa oleva asia. Ja sitten se, että kuka ottaa sen varsinaisen johdon. Eli kuka katsoo tavallaan sitä isoa kokonaisuutta, on se semmoinen. Ja samoin sitä, että miten saadaan se esimerkiksi se budjetti yhteen sovitettua. Että ne on semmoisia kysymyksiä. Ja sitten ihan se, että miten noi osapuolet sopii palveluita ja toimintaa yhteensovittavista johtamiskäytännöistä. Jos ajatellaan nyt, että kun te katsottiin perhekeskustoimintamallin sitä kuvaa, siellähän on sekä sote-palveluita, useita palveluita. Ja sitten siellä on vielä järjestöjen ja seurakuntien järjestämät palvelut. Eli siellä tulee useita järjestöjä myös samalla kertaa. Ja sitten siellä on vielä nämä varhaiskasvatus ja sitten ne kuntien muut palvelut. Eli siellä on hyvin paljon johtamista, mutta et miten nämä tavallaan yhteen sovitetaan ja miten sovitaan vielä sitä, että kuka koordinoi ja mitä asioita pitää koordinoida. Eli tämä on valtava kokonaisuus ja sama tulee siellä mun mielestä siellä opiskeluhuollon puolella sitten kanssa. Että sillä lailla, että jos ajatellaan, että sote siirtyy sinne tavallaan maakuntatasolle, niin kuitenkin siellä on koulun toimintoja, jotka pitää yhteen sovittaa tähän kokonaisuuteen. Eli ja sitten vielä tavallaan siellähän sitten tavallaan, kun pitää sitä johtamista ja sitä niin kuin ylemmän tason koordinaatiota niin kuin sopia, että kuinka se menee, niin sitten siellä on vielä tavallaan se, että miten osaaminen, miten me tavallaan yhteensovitetaan sitä niiden työntekijöiden osaamista, sitten tavallaan sitä palvelukulttuuria, jossa niin kuin se monessa, niin kuin tässä tänä aamunakin ihan selkeästi huomaa, että tulee näitä kysymyksiä siitä, että miten me ollaan vähän samalla kartalla näiden asioiden kanssa. Ja sitten miten tavallaan se tiimityö organisoidaan. Et kun me puhutaan monialaisesta tai monitoimijaisesti tehtävästä työstä, niin se on hyvin erilaista kuin silloin, kun mä teen yksin esimerkiksi asiakastyötä, vastaanottotyötä. Et tavallaan siihen tarvitaan myös osaamisen täydentämistä, että tavallaan, että miten pystyy lähtemään siihen tiimityöhön. Ja tavallaan myös luottamaan siihen toisen työhön, mutta tavallaan myös niin kun on luotto myös itsellä siihen, että mä uskallan niin kun tehdä sitä työtä tavallaan. Et koska siinä tavallaan ehkä se on ihan oma osaamisalueensa kaiken kaikkiaan. Ja sitten se työparityöskentely on varmaan semmoinen myös kanssa, että miten niin kun tehdään yhdessä toisen niin kun ammattilaisen kanssa yhdessä töitä on semmoinen. Ja se, että miten ne tavallaan johtamiskysymyksessä tulee myös se, että kuinka nämä tavallaan organisoidaan lähipalveluiksi. Eli se lähipalveluperiaate, josta tavallaan, että nämä molemmat palvelukokonaisuudet on semmoisia, jos on erittäin oleellista se, että siellä se toiminta tapahtuu lähipalveluna. Jos ajatellaan pieniä koululaisia, että heillä on se koululla se kouluterveydenhuolto ja kouluterveydenhoitaja, on hirveän tärkeää. Ja samoin se, että jos ajatellaan neuvolapalveluita, niin se, että se on kuitenkin, siellä käydään hyvin usein silloin vauvavaiheessa, ja se, että se, ja samoin se kohtaamispaikka, että ei kukaan lähde 100 kilometrin päähän kohtaamispaikkaan.
vaan se pitää löytyä siitä sun omasta niin kuin tavallaan siitä asuinympäristöstä kuitenkin. Ja sitten mitä oikeastaan se, sitä, mitä sieltä keskustelua nousi niistä tavallaan niissä ryhmissä, niin siellä peilattiin aika paljon tavallaan niin kuin, ehkä vähän niin kuin siihen projektisuunnitelmiin, mutta et sitten myös siihen nykytilanteeseen, että tavallaan että miltä se näyttäytyy tällä hetkellä. Ja siellä nousi aika paljon sitä, että siihen ei ole sellaisia rakenteita tällä hetkellä, että miten me niin kuin johtaminen yhteensovitetaan. Eli siinä on aika iso työmaa, kyllä se on ihan varmasti se niin. Ja sitten tavallaan se tulee myös hyvin henkilökohtaisesti johtajia kohti. Eli se, että minkälainen itse kukin on johtajana ja muuttaa sitä omaa toimintaansa. Eli se vaatii myös sen muutoksen tavallaan siinä omassa toiminnassa. Ja sitten tavallaan se oli oikeastaan siellä ryhmissä todettiin sitä, että kyllä me niin aika lailla siiloissa vielä johdetaan, että tätä toimintaa kaiken kaikkiaan. Mutta sitten siellä oli myös positiivisuutta, eli selkeästi nähtiin se myös, että siellä oli alkanut tulla semmoisia verkostomaisia tapoja tehdä yhdessä sitä työtä. Et se on vähän samoin kuin ajatellaan sitä, että silloin me lähdettiin 2002 alkuun kasteohjelmassa, niin ja silloin tuli vaatimus niin kuin tavallaan tehdä yhdessä niitä hankkeita, niin sehän oli valtava työ tavallaan saada niin kuin eri kuntien johto saman pöydän ääreen niin kirjoittamaan sitä yhteen sitä, niin kuin sitä hankehakemusta. Kakkoskierroksella se meni jo paremmin ja nyt musta tuntuu, että siellä alkaa olla että tavallaan semmoisia rakenteita nyt. Eli kyllä siinä on selkeästi menty eteenpäin tässä työssä. Ja sitten se luottamuskysymys nousi niissä keskusteluissa hirveän vahvana esiin kyllä se, että kuinka mä voin luottaa kaveriin. Ja kuinka mä voin luottaa toiseen johtajaan. Mutta se on myös se, että tavallaan se on myös sillä lailla, että oikeastaan, että kuinka myös johtaja luottaa omiin alaisiinsa. Eli että silloin kun he tekevät monialaisesti työtä, niin tavallaan, että heillä on myös lupa tehdä sitä työtä. Ja se on työtä ja se tavallaan myös se, niin kuin, että, ja se on vaikuttavaa työtä. Että sen kaltaisia keskusteluja sieltä nousi niin kuin niissä ryhmissä. Ja sitten tavallaan, että siinä mietittiin paljon myös sitä, että tavallaan, että nyt kun lähdetään tämän lapsi- ja perhemuutosohjelman kanssa eteenpäin, niin tavallaan, ja samoin kuin se sote-uudistuksen kanssa, niin tähän herättää myös hirveästi pelkoa. Tämä herättää pelkoa työntekijöissä, tämä herättää pelkoa kansalaisissa. Mistä mä löydän ne niin kuin palvelut, ja taikka miten minun oman työni käy tässä kohdassa. Niin, eli tavallaan se, että et kuinka niin kun johto pystyy luomaan tavallaan sitä luottamusta siihen, että tavallaan, että kyllä tästä ihan hyvä tulee ja meillä on visio, että mihin me mennään. Ja sitten semmoinen kysymys siitä, että tavallaan, että tärkein kysymys pitäisi varmaan olla silloin, kun me ruvetaan arvioimaan sitä työtä, on, että saiko lapsi, nuori ja perhe palvelua. Että tavallaan se, että miten me niin kuin tavallaan myös siihen, että mä sanoisin kokemustietoon, mutta myös siihen ihan siihen niin kuin tavallaan siihen toiminnan toteutumisen tietoon. Eli me tavallaan otetaan se päätöksenteon tueksi sitten se tavallaan se tieto ja hyödynnetään sitä siinä, että miten me niin kuin uudelleen linjataan niitä asioita. Ja sitten siellä nousi hyvin vahvana se, että palvelut pitää viedä lähelle, lapsen lähelle ja että on lupa tehdä monialaista yhteistyötä. Ja että kuitenkin joka tapauksessa jokainen hoitaa sen oman postinsa. Että ne oli näitä keskusteluja. Ja sitten budjettiasioista käytiin keskustelua aika paljon. Ja tavallaan siitäkin, että toisaalta tällä hetkellähän siellä tulee tavallaan tämmöistä osa-optimointia. Tulee kissan hännänvetoa siitä, kun on erilliset budjetit. Mutta että jos tavallaan on niin, että se ruvetaan näkemään lasten, nuorten ja lapsiperheiden palvelujen kokonaisuutena ja yhdistetään näitä budjetteja, niin tavallaan se helpottaa myös sitä huomattavasti, sitä työtä. Että tavallaan, et tavallaan siellä niin kuin ei tavallaan enää keskustella, että nämä on meidän rahat ja noi on teidän rahat. Sitten me oikeastaan toi asiakasosallisuudesta, mä ajattelin, että mä voisin sen verran nostaa, siinä on se ehkä se yksi, mistä puhuttiin aika paljon,
myös siellä, mikä puhutti, ja se, että miten asiakasosallisuuteen niin kuin askelletaan myös siihen, niin on, ja mun mielestä Vaaret Vuorenmaa piti siitä mun mielestä hirveän hyvän esityksen siihen alle siitä osallisuusnäkökulmasta, niin että tavallaan, että asiakasosallisuudella tarkoitetaan sitä, että asiakas osallistuu aktiivisesti siihen palvelujen suunnitteluun, järjestämiseen, tuottamiseen, kehittämiseen ja arviointiin. Eli varsinaiset kunnan asukkaat ovat niin kuin mukana siinä oikein aktiivisesti. Sitten kokemusasiantuntijuudella tavallaan, josta on paljon puhetta nyt ollut ja miten se tulee tähän mukaan, on se, että kokemusasiantuntijoissa tarkoitetaan sitä palvelujen asiakkaiden kokemusten hyödyntämistä palvelujen suunnittelussa. Eli se, että sitä kokemusta tavallaan joko sitä kerätään tai sitä tuo jotkut kokemusasiantuntijat siihen palvelujen suunnitteluun. Eli näissä on hiukan eroa näissä kahdessa. Eli toisessa se on niin kuin, että he ovat aktiivisesti ihan nämä, joihin se palvelu kohdistuu, niin mukana sitä tekemässä myös sitten silloin sitä kehittämistyötä. Ja sitten niistä toimintaperiaatteista, mä ajattelin, että mä vielä oikeastaan muistuttaisin tavallaan se, mitkä muutosta ohjaa ja mistä keskusteltiin sitten siinä kolmannessa kokonaisuudessa, on ne lapsen oikeudet ja lapsen etu, voimavarojen vahvistaminen, lapsi- ja perhelähtöisyys ja sitten perheiden monimuotoisuus. Että tavallaan ne pysyisivät meidän koko ajan siellä niin kuin tausta-ajatuksena, kun me mennään eteenpäin näiden asioiden kanssa. Joo. Kiitos, se oli oikein hyvä yhteenveto. Haluatko joku muu lisätä tästä meidän porukasta tai sitten yleisön joukossa olevia meidän THL-ihmisiä tai sitten kuka tahansa haluaa kysyä tai kommentoida? Joo, Saukkosen Katja ja Etelä-Savon muutosagentti. Kommentoisin tuohon, että saiko lapsi tai perhe palvelua, niin meidän muutosohjelma ja kehittäminen lähtee siitä, että saiko lapsi ja perhe sitä, mitä he tarvitsevat. Meillä saa aika paljon palvelua, mutta ehkä se ei aina vastaa niitä tarpeita, että ihan tämmöinen pieni nyanssi tähän. Ja sitten toinen tähän yhteen sovittamiseen ja tähän johtamisasiaan, niin kun näitä ensimmäisiä LAPE-työryhmiä tapaa, niin kyllä mä ajattelisin, että kun mietitään sitä, että miten tämä kehittämistyö ja tämä muutosagenttityö yhdistetään, niin ne LAPE-työryhmät on aika merkittävässä roolissa siellä lähipalveluissa siihen, että miten me yhteensovitetaan ja koordinoidaan ja otetaan sitä vastuuta, että jokaisessa pienessä ja isossa kunnassa täytyy itse ottaa sitä vastuuta. Ja nyt tässä on vähän sellainen riski, että meillä ainakin on pikkasen sellainen ilmapiiri, että monenlaisia rakenteellisia muutoksia tapahtuu vähän niin, että ne on niin kuin vähän annettuna. Ja tämä sisällöllinen kehittäminen on enemmän niin, että me itse lähdetään tuottamaan, niin pitää ehkä niin jotenkin herättää se uskallus uudestaan siihen, että LAPE ei tuo mitään, vaan se tuo ne raamit, millä me mietitään, miten sitä sisältöä viedään. Että nämä ensimmäiset kokemukset, kun on työryhmiä tavannut tuolla Etelä-Savossa. Joo, kiitos. Joo, sä oot ihan oikeassa tavalla, että LAPE-työryhmät, niin heillä on erittäin merkittävä rooli tässä kohdassa. Ja kyllä mä luulen, että LAPE-työryhmät on koottu hyvin vahvasti tavallaan sieltä eri niin kuin tavallaan niin kuin sivistys- ja sote-toimen johdosta. Eli kyllä sillain, niin kun on, heillä on hyvin vahva rooli tässä muutoksessa. Ja kiitos tästä nyanssitäydennyksestä. Eli se ei ollut vain nyanssi, vaan se oli se oleellisin asia sieltä kyllä oikeastaan. Että tavallaan, että saako ihan oikeasti apua siihen, mihin hakee. Joo, juuri näin. Siellä takana. Piiroisen Pirjo Kouvolasta ja ilolla kuuntelin tuota johtamiseen liittyvää asiaa, koska minun mielestä se on ihan ehdottoman tärkeä. Se on tärkein asia siinä, mitä siellä kentällä pystyy tapahtumaan, miten johtaminen niin kuin mahdollistaa sen verkostotyön siellä ruohonjuuritasolla. Koska se on kuitenkin arjessa nähtävissä, että me olemme ihan selkeästi vielä siiloissa ja vaikka ruohonjuuritasolla
haluttaisiin ehkä tehdä jo työtä monialaisesti, niin rahat tulevat eri laareista ja se vaatimus yhteensovittamiseen on suuri. Mutta toinen asia oli tuossa, että kuitenkin kun kuuntelin tätä päivää tässä, tätä aamupäivää, niin aika paljon meillä edelleen puhutaan tuottamisen näkökulmasta, palveluiden tuottamisen näkökulmasta. Haluaisin vielä niin kuin jotenkin nostaa enemmän esille sitä, juuri tuota äskeisessä puheenvuorossa kommentoitua avun saamisen näkökulmaa, sen asiakkaan näkökulmaa ja sen, sitä tilannetta, että jos ajatellaan esimerkiksi koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa siellä koulumaailmassa avun tarvetta, niin voisiko ajatella niin, että se perhe voisi saada kokonaisvaltaisesti sen avun siellä kouluympäristössä, jos se on helpompi siellä ottaa vastaan. Ei niin, että joku perhekeskus on paikka, jonne täytyy sitten siirtyä, kun jotakin muuta apua tarvitsee. Kiitoksia. Haluuko Marke ilmeisesti haluaa? Joo, juuri näin on niin kuin ehkä ajatuskin, että se ei käynyt ilmi tuossa aikaisemmin tosiaan, että siltä osin kun se perhekeskus, tai on niitä yhteisiä palveluja, esimerkiksi perheneuvola tai vanhemmuuden tuen palvelut, niin lähtökohtaisesti niin, että niitä tarjotaan sitten siellä oppilaitoksessa. Mutta tässäkin mä ajattelen, että sitten tietenkin jos on niin kuin esimerkiksi kyse jostakin vanhempien omasta pulmasta tai muuta, että sitten tietenkin he saavat valita, että voi olla, että joku sitten ei halua siellä koululla sitä palvelua, mutta että ainakin lasten ja nuorten osalta niin kuin tuodaan ne sinne oppilaitokseen sieltä perhekeskuksesta niitä muita palveluja, ei niin, että oppilaat juoksee jonnekin. Joo, kiitos Marke. Ollaankin aika hyvin aikataulussa tässä. Yksi kysymys, jos vielä tulisi, niin joo, kiitos. Joo, hei, ei oikeastaan siitä vielä, kun puhutaan perhekeskuksesta, niin edelleenkin ymmärrämmehän me kaikki sillä asialla myös sitä, että se ei ole pelkästään fyysinen rakennus, johonko kaikki vaan mennään, vaan se voi olla palveluiden kokonaisuus, joka kokoaa eri palvelut yhteen. Ja tässä niin kuin mä ajattelen, että se ei ole aina se fyysinen paikka, mihin mennään, että ehkä tämmöinen tarkennus vielä. Hyvä tarkennus. Eli vähän tätä, mitä Marianakin alussa sanoi, että paljon palvelutarjotin sähköisessä muodossa, missä on koottuna, ja sitten ne voisi jaeta monessa eri paikassakin. Kiitoksia tästä yhteenvedosta. Ja todellakin nämä yhteenvedot löytyy meidän THL-verkkosivuilta hankekauden ajan. Ja nyt voisit kaikki kysymyksiä lähettää, kuten sanottu, niin sosiaalisen median kautta ja sitten sähköpostilla kelle tahansa meistä. Marjatta vielä haluaa sanoa. Ehkä voisi ihan tähän kohtaan vielä sit sanoa sen, että sekä tälle paikalla olevalle yleisölle että virtuaaliyhteydellä mukana oleville, niin että meillähän on valmisteilla perhekeskusjulkaisu kautta opas. Ja tarkoituksena on siis koota jotenkin sekä tämän työpajatyöskentelyn satoa, tätä projektisuunnitelmaa ja sitä kertynyttä tietoa nyt, mitä tästä uudesta mallista kaikkinensa on samoihin kansiin ja saada se niin tehtyä, että siitä olisi sitten apua siellä hanke- ja kehittämistyössä. Eli tavoiteaikataulu on, että ensi keväänä saadaan ainakin tämä julkaisu, käsikirjoitus ja julkaisu saadaan ulos ensi syksynä, alkusyksystä. Ja Arjalle vielä puheenvuoro. Joo, mä ihan lyhyesti vielä sen verran, että mehän ei keritty niin kuin tavallaan käsittelemään kaikkia kokonaisuuksia, joka oli siellä projektisuunnitelmassa. Että tavallaan, että mä haluan oikeastaan sen niin kuin muistuttaa mieliin teille. Eli siellä on useita muita asioita, joihin me ei ehditty. Tänään me ehditään vielä sitten menemään siis maahanmuuttajateemoihin ja hiukan täydentämään tätä kokonaisuutta käytännössä, mutta nehän oli todella suuret paketit käytännössä. Ja sitten menemme ehkä vielä tuohon erityispalveluiden niin kuin näkökulmaan myös. Mutta. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Ja nyt mä juonan tähän samaa putkea. Vedetään pieni taukojumppa, jonka mä täältä YouTubesta haen meille.